Tervepä terve, tässä on Kari. Läksin tässä vähän juttelemaan tämmöisestä asiasta kuinka tehdä tämmönen suunnitelma autolatausaseman käyttöön saamiseksi. Lähinnä nyt tämmöisessä suorasähkötaloyhtiössä, pienessä taloyhtiössä. Koska syynä tähän nyt on se, että olen itse kokenut tämmöisen ongelman hankkiakseni tietoa ja siellä internetin syövyreissä sitä on löytynyt, mutta ongelmaksi on aiheutunut se, että kun niitä kiinnostuneita on ollut vaan tässä tapauksessa minä itse, meidän perhe, niin saada se sitten toteutuneeksi se projekti, eli puhutaan nyt projektista, eli latausaseman toteuttamisprojekti suorasähkötaloyhtiöön. Ja sehän lähtee nyt normaalisti sitten silleen, että tietysti keskustellaan ensin, että onko kiinnostusta näin poispäin, mutta jos ei kiinnostusta ole, niin sitten enempää, niin se vaikeammaksi aina menee, jolloinka sitten se on niin sanottu yhden miehen hanke tai yhden perheen hanke. Ja silloinhan siinä lähdetään niin kuin viemään tämmöistä kartoitusprojektia ensinnäkin niin kuin yksi. Se voidaan jakaa tämmöisiin pieniin alaprojekteihin yhdestä viiteen, kunnes ollaan saatu se latauspiste sitten niin kuin valmiiksi käyttöön otettua. Eli ensimmäisenä kohta 1 on tämä kartoitusprojekti, eli joka lähtee siitä, että miten se yhtiössä voidaan toteuttaa, ne speksit ja arvot siellä, että onko se toteutettavissa yleensä tällaisissa vanhoissa 80-luvun alun 70-luvun lopun suorasähkölämmitteisissä taloyhtiöissä, pienissä taloyhtiöissä riittää kyllä sitten nuo sähköt tällaiseen 11 kilowatin asuntokohtaiseen autopaikkavetoon. Eli tarkoittaa sitä, että siellä on 25 ampeerin normisulakkeet asuntokohtaisesti. Ja tällaisella kartoituksella sitten se tekee sähköammattilainen, tutkii kuviot ja miten ne nyt sitten niin kuin on toteutettu ja miten siellä voidaan se toteuttaa. Ja siitä tarvitaan se sähköalan ammattilainen sitten niin kuin se tutkimaan. Ja sitten tarvitsee tietää, että mitä on se taloyhtiön huipputehot siellä kovilla pakkasilla, että paljon siellä sitten kuluu sitten tehoja. Se on yleensä tuommoisissa asunnoissa niin noin 15-20 kilowattia kovilla pakkasilla. Ja sitten kun tämä on saatu, eli jos siinä vielä saadaan tämmöinen kartoitusprojekti tehtyä, niin sitten seuraava steppi on niin kuin yhtiökokous, jossa täytyy viedä läpi ja esitellä yhtiölle tämä asia. Eli mitä se tarvii, kaapelointia, miten järjestetään vanhat lämpötolpat, siis nämä autopaikkalämpötolpat, perinteiset mallit, säilytetäänkö ne, tehdäänkö uusia tolppia, onko yhteneväisyyttä vai lähdetäänkö silleen, että jokainen tekee niin kuin tekee. Että siellä on sitten tolppaa jos jonkin näköistä. Ja niin varmaan tulee olemaan, kun semmoinen päätös tehdään. Nämä on niin kuin mietittävä nämä asiat.
Sitten siellä yhtiökokouksessa tähän tarvitsisi semmoisen latausryhmäkeskuksen, mihin kaapelisyötöt latausasemilta parkkipaikalta viedään yhdistetysti sinne ryhmäkeskukseen, jossa ne sitten lähtee asuntokohtaisille mittareille. Ja siinä tää on hyvä, että jokainen asunto vastaa sitten, se menee sinne kulutukseen, niin jokainen voi kilpailuttaa semmoisen sähkön toimittajan kuin haluaa. Ja ei tarvitse silloin miettiä sitä, että mitenköhän tämä nyt sitten oikein niin kuin hoidettaisiin tämä asia. Eli kytkennät asuntokohtaisiin mittarina on aika helppoja tehdä ja riippuen paikasta niin matkasta sitten, että kuinka paljon sitä kaapelivetoa tarvitsee tehdä, mutta kaapelit täytyisi olla sitten minimikaapelit, joita minä suosittelisin, niin ei laiteta mitään alimittaisia kaapeleita sinne, niin kannattaa ylimitoittaa 6 neliön kaapelit suojaputkiin. Ja suojaputket niin, että me voidaan sitten ne kaapelit vaihtaa, jos ne vikaantuu. Tai jos yhtiölle tehdään sähköpääkeskukseen päivitysremontti, niin ne kaapelit voidaan sitten uusia siinä kohtaa. Ei tarvitse enää kaivaa sitten. Kaivuutyöt on sitten tehty. Ja dynaaminen kuormahallinta on hyvä tämmöisissä, ei se välttämättä ole pakollinen, mutta siihen kannattaa varautua, se tuo vapautta. Me ei tarvitse miettiä sitten, että laitaanko saunan päälle vai paistetaanko uunissa jotain ja miten näiden kanssa toimitaan. Eli se hoituu sitten automaattisesti, vähentää lataustehoja sitten virtamuuntajat sieltä asuntokohtaiselta syötöltä sinne latausasemalle. No sitten kun tämä on saatu sitten yhtiökokouksessa niin kuin päätetty, että sillä on annettu vihreätä valoa, no niin, hyvä. Sitten pitäisi alkaa lähteä toteuttaa tätä kaapelointitöitä, ojat kaivaa. Siis lähtökohtaisesti se on se, että tehdään valmius. Jokainen tekee sitä niin kuin haluaa, mikä on yleensä tässä meilläkin oli, että kaapelit on vedetty ja jokainen tekee sitten kun tekee sitten ottaa käyttöön, että kelle tulee auto sitten on tarvetta. Se on hyvä näin ja se on yhdenvertaisuusperiaatteen mukaista ja näin poispäin. Mutta tässä niin kuin ongelmana on saada se urakoitsija sinne, koska nämä on niin pieniä töitä, jos puhutaan 1–3 osakkaasta tai jopa 5, mutta silti ne on pieniä töitä. Isommat, siellähän on YouTube täynnä hyviä. Kiitos niistä hienoista videoista, mä olen katsonut niitä monta kertaa siellä ja saanut sieltä niin kuin viikon vinkkiä, mutta nämä isommat yhtiöt, mikä on ihan ymmärrettävää, ne tekee sitä niin kuin leipätyökseen jatkuvasti. Niillä on tilauskirjat täynnä, isoja parkkihalleja, kauppakeskuksia, whatever. Ei ne ole kiinnostunut sitten jostain muutaman tolpan laittamisesta ja sähköistämisestä. Että se on vaan niin kuin ihan tollainen päivän 2, korkeintaan 3–4 päivän keikka. Mutta onneksi niitäkin löytyy ja pienyrittäjiä, jotka on aktiivisesti tässä mukana, ettei me jäädä tämmöiset niin kuin ollaan niin kuin tavallaan tosielämän syrjäytyjiä siinä mielessä, koska on tarvetta, mutta ollaan yhtiössä, ei omakotitalossa, missä voi vetää voimavirta tökkelin seinää ja pistää virtaa kitaraa, vaan täytyy mennä tämmöisen yhteisön puitteiden mukaan tässä asiassa.
Ja kun sähköstä puhutaan, niin safety first, ja se on hyvä, että se on luvanvaraista toimintaa, mutta ongelmana on ollut se tosiaan, että ei saada tekijöitä, ja sitten vähän kirjavaa se touhu. No, mutta sitten se seuraava osaprojekti on se kaapeleiden asennusprojekti, eli kaivetaan ne kaapelit sinne maahan, reititys, syvyydet, jätetäänkö vanha kiinteistö ketjutus sinne, eli niin kuin tässäkin näkee, että jos olisi vaikka niin kuin tolpasta tolppaan ketjutettu, lenkitetty siinä ja sitten on se syöttö tulee sieltä kiinteistön mittarin kautta. Mutta suosittelen laittamaan ihan omat ja erilliset sinne niihin suojaputkiin, niin sitten on helppo vaihtaa tarvittaessa ja valvoja näihin pitää ottaa, että ei sinne mitään joku salaojafirma, jos sattuu tekemään samalla salaojia, niin ne on sellaisia haudankaivajia, että ne heittää sinne niin kuin 80-luvulla heitettiin salaojat, niin oma onnensa nojaa, ja jos ei niitä kukaan katso, niin ne on myös sit sen näköiset siellä. Tai eihän niitä pääse katsomaan, mutta ei niitä voi vaihtaa kuin soittamalla kaivinkoneen paikalle. Hyvin tärkeä asia se valvonta siinä ja kaikki ne dokumentoinnit ja reportaasit. Sitten kun nämä on tehty, niin päästään sitten jokainen hankkii semmoiset vermeet latausaseman kun haluaa. Nykyään muotia, että kaiken maailman kikaleet ja nikaleet pitää ottaa, että pitää päästä internetin kautta web-käyttöisesti sinne. Autoissa on tänä päivänä nämä ajastukset ja systeemit ja puhelimet, niin tarviiko se nyt olla ihan viimeisen päälle? Mutta mahdollisuus siihen kannattaa pitää, koska silloin kun vedetään ne kaapelit sinne, niin laittaa sinne ohjauskaapelin. Se voi ottaa kuorman ohjauksen siinä hanskaan ja samalla sitten internetyhteyden. Ei tarvitse Wifin kanssa leikkiä sitten, että kaikki tällaiset niin kannattaa ottaa miettiä. Siinä on paljon mietittävää loppujen lopuksi, että ei se ole kuitenkaan ihan tosta vaan mikä vessassa käyntireissu. No sittenhän jos ei taloyhtiöllä ole mitään kerrottu sitä, että millaiset siellä pitää olla ne, että teillä on näin tällaiset ostetaan keskitetysti latausasemat kaikille samanlaiset ja tehdään se samalla lailla yhteneväisesti. No, jos ei näin päätetä, niin lopputuloshan on sitten niin kuin, se on kuin kirpputori. Siellä on kaikenlaista. Toinen toistaan halvempaa ja eksoottisemman näköistä veritystä. Siihen se johtaa. Ja no sitten kun on hankittu, niin sitten on se käyttöönotto niille vielä. Eli ne pitää ottaa käyttöön. Sähkömies tulee testaa sinne. Pistää Type 2. Nyt mielellään puhuisin Type 2, koska ne sukohommat on sekin kannattaa sitten niin miettiä tosiaankin siinä mielessä, että sukon voi jättää siinä, että siellä on, jos sinne vanha jätetään, niin suko kannattaa ehkä jättää tai ottaa semmoisen, missä on suko plustulo kanssa pöylynimurille. Ja jos vaihdat paikkaa, myyt asuntos, sinne tulee seuraava osakas, jolla ei ole sähköautoa, niin hän saa auton sitten lämmitystolppaa niin sanotusti, eli siellä on 220 saatavilla. Eli nämä kaikki on niinku, näitä kun sä lähdet yksinään miettimään, että mitenkäs minä nyt tästä niinku etenen, niin ei tää olekaan niinku ihan silleen selkeä homma, että se täytyy kaivaa sieltä se tieto. Kaikki tämmöiset isommat sähköyhtiöt, liitot,
etuliitot ja systeemit niin puhuu isoista kuvioista, että mennään isosti ja tehdään semmoinen vihreä loikka, että hupsista keikkaa. Mutta ei siinä tämmöinen yksittäinen pikku ihminen, niin kyllä se loikat on aika rajatut siinä ja se, että saat jostain apua ja asiantuntemusta siihen, niin tietysti valmis maksamaan, mutta jos on, mutta niitä asiantuntijat ei sieltä sähköpuolen kavereita ei nyt ilmaiseksi tule ja eikä se nyt meikäläinen oletakaan, mutta tälleen. Sen takia mä oon tää Vilmi tässä nyt tehnyt, että jos varmasti siellä moni muukin siellä linssin toisella puolella miettii näitä asioita, on miettinyt ja nyt kun kevät yhtiökokouksia on tulossa, missä tehdään päätöksiä, niin pistäkää, jos sitä kiinnostaa, niin pistäkää kyssäreitä tulemaan sinne alle ja sitten saa peukuttaa, jos siltä tuntuu. Ja ajattelin tehdä jotain jatkoa tähän, että esimerkiksi että näyttäisi, että miten se meillä niin kuin tehtiin, että vähän niin kuin, että näitä on kaikenlaisia, mutta just sellaista, mikä nyt meillä on, niin en ole nähnyt tuolla vielä interwebissä, että kaikenlaisia vaihtoehtoja on, että ja ei ole helpolla tullut, että on tähän päästy, että on päästy sitten ottaa käyttöön se ja on se helppo työntää se Type 2 sinne latausasemaan ja homma hoituu toistaiseksi ainakin. So far so good. Elikkä summa summarum, niin kiitoksia, että katsoit ja palaamme näiden asian merkeissä vielä katson, jos jotain aihetta on ja jos porukka kiinnostuu, niin tätähän voidaan puida. Tietysti on näin, että kaikki sitä sähköautoilu jakaa mielipiteitä ja jokainen ajelee millä ajelee ja ajaa vaikka sitten hevosella, jos siksi se tuntuu, mutta kyllä tämä vaan niin nyt kaiken kaikkiaan niin tämä homma niin kuin on selkeästi lähtenyt liikenteeseen ja kasvaa. Ja se on jotain on tehtävä, muutenhan täällä käy huonosti, että tulee uusia rantapaikkoja, kun merivesi nousee ja paljon kiitoksia kaikille niille, jotka on siellä touhuillut, laittanut sitä sähköautoasiaa aktiivisesti, jotka on niin kuin tosi paljon siellä tehneet töitä ja nähneet vaivaa, että kiitoksia heille siitä ja hieno homma. Kiitoksia paljon. Se on moi!